Moro. Ei varmaan tuttu naama. Kun ei näkynyt pitkään aikaa. Varmaan ihmettä, mikä vittu video tänne pomppas mun subscriptioni boxiin siinä, mutta moro. Chipuli tässä. Hei. Siinä tuttu lausekin vielä. Tai Jareli tai Jusaris tai Jere. Ihan millä nimellä ikinä tunnekaan. Se on ihan sama nyt tässä tilanteessa. Ja se suuri kysymys sitten tietenkin ensimmäisenä, että missä vitus mä oon ollut, missä uusi video, missä videoista yleensäkään ja mitä vittua. Ja ensimmäisenä tietenkin voi aloittaa se, että mä en yksinkertaisesti vaan halunnut tehdä mitään pari vuoteen, onko se nyt 2 vai 3 vuotta. Ja näin se sitten olikin. Ei mitään ja yksinkertaisesti ei vaan ollut kiinnostusta tehdä niitä. Ei mäkseen mitä real life juttua nyt tapahtuukaan, niin ne aika lailla tuhos sen, mitä into mulla ikinä olikaan siihen asiaan. Ja mä voin tietenkin syyttää niitä henkilöitä, voin nostaa sormilla siinä tai mitä ikinä tahansa. Tai ei se sen pahemmin se tilannetta muuta. Ja no siinä tuppas käymään, eli kiinnostus lakkas. Ei enää kiinnosta mitään videota. Toki se olisi ollut vähän järkevämpää tehdä jonkinlainen video tai jättää viesti tai jotakin. Mutta ei. En vaan ikinä jaksanut tehdä. Ei yhtäkäs mitään. Ei mitään. Plus ota siihen fakta se, että mä en ikinä tiennyt mitään. Musta haluttiin auttaanko mua edes, koska onhan näitä oikeesti on paljon parempia henkilöitä kuin minä arvostelijana tai blogaajana tai vastaavaa. Siellä on Apromania, siellä on Kaivi, Factory, Demu, Retkus, Leikkari, mitä liian. Siellä on iso lista tyyppejä, jotka on paljon parempia kyseisessä hommassa kuin minä ikinä olin. Joten se aina jätti mulle mieleen kysymyksen se, että haluaisiko kukaan niitä edes, mitä sitä haluttiin. Oliko se Let's Play, oliko se arvostelu, oliko se blogi. Ja mä en ikinä tiennyt, mitä porukkaa halusi loppujen lopuksi. Mun piti joskus yrittää tehdä sen Let's Play, mutta no fakta oli siinä, mun kone meni paskaksi, sinne meni kaikki kuvatut jutut itse asiassa, mikä oli ihan suhteellisen huvittavaa. On se siis kuvattu jotakin kaiken maailman Let's Playtä tuosta Dragon Ageista, kuten joskus lupasin, mutta siihen se jäikin. Ei ollut mitään. Joten, mitäs sitten? Jep. No, koska tässä ei ole mitään muutakaan sen pahemmin, niin voisi kaikki näitä perusasiat ottaa, että vaikka että miten hommat alkoi, koska en mä sitä ikinä tarkalleen maininnut, miten tää homma niin kuin alun perin alkoi. Ja no, simppelisti pistettynä mulla oli kamera, mulla oli idea, Nokiassakin oli kopioitu ja siihen sekin sitten jäikin. Se oli kopioitu idea ja mä halusin olla vain ensimmäinen tai YouTuben näitä suomalaisia arvostelijoita. Ja faktasta mä en tiedä sitä, että oliko mä edes se ensimmäinen loppujen lopuksi. Joku voi olla, joku ei. Mutta en mä ainakaan suosittu ollut sitten pahemmin. Mutta joo, neitä tuli sitten tehtyä aika lailla pitkälleen. Ja siis ideahan joskus alkoi, kun oli tämmönen paskas simpukka puhelin ja joo, ensimmäinen kysymys tietenkin, kuka vittu tällaista haluaisi ostaa muuta kuin idiootti kuten minä. Niin oli se fakta, että kun sen pystyi näin vaan naps, vastaa puhelin. Ja joo, mä muistan kun joskus on tälleen, tällä voi kuvata kaikkea. Ja sitten me kuvailtiinkin. Mutta eihän siis tällä ikinä ei tullut mitään niitä YouTube-videoita tehty aikana, että se oli ihan muulla kamppeilla. Ja sitten se vasta alkoi joskus, oliko se 2006 vuoden lopussa tai jotain, oli käytössä vielä tämmönen N80, josta pustuu takakuori kumman syystä. En tiedä. Ei se itse asiassa toimi puhelimena sen enempää. Tai joo, muistin kun tehtiin telineekki oikein tälle, että oliko se tälleen auki. Niin joo, me aloitettiin tälle, että oli auki, tälleen kuvattiin kaikkelle tälleen ja sitten me rakennettiin teline, että se pystyi olemaan tälleen normaalimuodosta, se pysyi silleen hienosti sitä kipossa siellä. Sitten kuvattiin mitä ikinä tuossa takana olikaan. Tuolla noin, mutta ennen oli sellainen paskempi telkkari, niin se oli vähän tyhmempi idea. Joo, muistan whateverin tai
9001 tai oliko se A37, ihan sama millä nimellä nyt olikaan, niin sen kanssa sitten kuvailtiin ja sitten ajan myötä vähän silleen lähti muualle menemään, niin sitten joutui kehittelemään toisia ideoita kuvaamiseen, eli sitten tuli tää käyttää mulla, mitä mä suosittelen aika monelle tyypille, eli siis tämmönen Pinnacleen videokaappari. Ei se mikään erikoisempi tuote ikinä ollutkaan. Ja sitä sitten tulikin käytettyä aika lailla siinä niin pitkään kuin pysty, kuvaili jotakin, kuten niitä MGS-videoita ihan huvikseni testailla, mutta en mä ikinä mitään sen suorempaa sillä tehnytkään. Enimmäisessä syynä oli se, että toi perkeleen peukku on muuten vaikea osoittaa. Tai joo, siis toi telkkari tuossa takana, niin se ei ikinä tukenut tätä sen paemmin. Ja varsinkin nää kaikki maailman Xboxi, kun sai noin HDMI-kaapelit ja muut vastaavat. Sitten mä luulin, että okei, kokeillaan striimaamista, mutta no, tää ei toimi. Se voisi että siinä melkein. Ja sitten tuli tietenkin videokamerat. Ja näillä sitten tuli kuvattu ne plugit enimmäksi, että se oli vaan lippa auki. Bloop bloop. Käännä meidän kamera tälle ympäri tästä. Että näet ruudun. Laita johonkin, kato sinne, hymyile, puhu paskaa. Mutta, no. Siinähän se olikin, että se oli pelkkää paskan puhumista aika lailla. Ja siinä se olikin. Kuten idea oli sellainen, että ota peli kuten tälleen. Whoop. Vaikka tästä tällainen Metal Gear Risingin kerro paskaa sitä hetken aikaa. Kato kiinnostaako ketään. Ai joo, että se on muuten yllättävän hyvä. Noin. Tuollaista täältä muuta, kun taitaa puhua paskaa siinä vähän aikaa. Ja jotkut tykkäsivät, jotkut ei. Paskaa sitä sai kuullakin aika lailla pitkälle, kun siihen aikoihin porukka alkoi näitä löytämään, ketä näitä mua ikinä tunteekaan. Siis ihan oikeasti tuntee. Ja siitä sitten paskaa sai kuulla aika pitkään. Mutta hei, niitä tuli tehty johonkin saakka, kunnes sitten loppu kiinnostus. Jep. Ja mä jopa sain joskus kuulla ihan hyviäkin kommentteja, se tuli aikaan, kun mä sain kuulla näitä, että jotakin oli inspiroinut, mutta mä en muista ihan tarkalleen, ketä niitä nyt kaikki ei olikaan, joten jos joku haluaa oikeasti myöntää, että niitä nuorempi heppu tai vanhempi heppu on inspiroinut, mikä siinä. Mutta joo, muistan viettäneeni pitkän aikaa sen Jurpon kanssa juttelin pitkään ideoita, kehittelin kuten se yksi paska aprilippila, mistä kukaan ei näytästi ymmärtänyt, että siellä oli tää Jurpo äänessä. Kyllä sen heppu vielä heitti mulle tämänkin joskus, mutta no, en mä ikinä sen oo pelattu sitä, se on mikään harmi. No joo, siellä on itse asiassa Jurpon K18 leimakin. Mutta joo, näin se vaan tuppas käymään. Mutta joo, semmonen pieni historia-osio. Ja nimihän siis koko idealla oli ihan älyttömän paska Finland Gaming Reviews ja Finland Reviews. Se oli paskimallinen nimi, mikä pystyi ikinä poimimaan mistään. Mutta joo. Ja mitä sitten mä oon tehnyt muuten tässä? Muuta kuin tää historia aiheinen. Tää backstory. Kaikki tällainen. Enimmäkseen pelaillut. Mikä ei tuo yllätyksenä. Ja yrittänyt saada omia asioita aikaan. You know, siellä niinku real life ja vastaavaa. Aina, mutta eihän nörteillä tätä real lifea korjaa. Ihan sama. Mutta joo, näin se vaan meni ja vähitellen vaan jos ideat kaikesta. Mutta en mä sittenkään mitään konsolillekään enää jaksa ostaa, että se on niin pelitietovaisuus mennyt paskalle, että se kaikki melkein mitä tässä on tullut ikinä pelattukin on tuossa Steamissa siellä jossain. Että viimeiskin konsolille, jota ostin, oli just Rising Metal Gear Solid Collection, mikä on älyttömän kiva. Street Fighter Cross Tekkeni, mitä mä en vielä avannut tätä pakkausta. Koska mulla on sellainen fiilis, mä en halua avata sitä, ottaen huomioon minkälaista puheista me puhutaan. Sitten oli jopa eräs sankari pisti mut ostamaan tellatteen 10. Ja onko se sen arvoinen? No ei vitus. Ei edes 10 arvoinen. Ja ne kaksi ketkä tätä mulle suositteli, josti kuulitte tätä, haistakaa vittu, molemmat oikeesti. Ei vaan, hyviä tyyppejä. Ja viimeiskin, mitä suositeltiin, oli
Asgrid 3, mutta en mä sitäkään avannut. Mutta joo, sitten tuleekin kysymys enää, kun nyt tiedätte mitä on tapahtunut, mitä mä oon tehnyt viime aikoina, mitä mä oon ostanut viime aikoina. No okei, mä oon luettellut puolikan listasta nimellä, mitä löytyy ostolistalta, koska Steam tuppaa näyttää vaan täynnä niitä hiitusen. Tässä just katselen, siellä löytyy Walking Deadia, XCOM ja Bioshockia. Sieltä löytyy Dead Islandia, Darkness 2, Borderlands 2, Far Cry 3, Blood Dragon, Metro Last Light. Pitkä lista. Mutta hei, ehkä niistä joku toinen kerta, jos tietenkin halutaan. Elikkäs näin videon paskasti lopetettavaksi. Paskasti yleensäkin tehty video. Ääni varmaan älyttömän huono, koska ei ole käytössä nyt pöytämikkiä, koska paska nyt ei halunnut toimia YouTuben nopean quick recordin kanssa. Elikkäs etenpä tällainen kysymys, että haluaako ketään enää näitä? Halutaanko mitään blogia, no blogi, ihan sama kumpaa sen käyttää. Halutaanko arvostelua? Mä en itse asiassa jaksa skriptata niitä, se oli kans yksi probleema, mikä mulla oli, että niiden skriptaaminen. Ei skriptata mun mielestä ärsyttävää luettavaa. Ja muutenkin kun olen paska editoinnissa yleensäkin. Koska kaikkihan mitä ikinä olen editoinutkaan, niin on Movie Makerillä. Niitä on jotkut en tästä huomannut kuulemma, mutta ihan sama, nyt tiedät. Ja näin, halutaanko sitä vlogia, arvosteluja, let's playtä, tai mitä ikinä. Joten jätä ikinä mitä kommentteja niin tonne jonnekin, missä nyt ikinä pitääkään niitä. Ja jos nyt ikinä halutka, ei näistä tarvitse tykätäkään sen paimen, tai niitä voi tietenkin thumbstownia pistää niin paljon kuin huvittaa, se ei haittaa ollenkaan. Mutta joo, että jätä vaikka kommenttia, kerro, mitä sä haluat nähdä, pitäisikö me jatkaa, ja näin, mitä ikinä. Kaikki ideat käy, vaikka crossoverikin, mutta kuka ikinä haluaisi crossoveria minun kanssa, se olisi eri juttu taas tietenkin. Mutta näin, nyt tiedätte, ja kommentteja odotellessa. Nähdään taas joskus. Ciao, ja näin komisesti lopetan nappulaa painetaan. Heijoo!